Hei vaan kaikille, tervetuloa vain hyviä uutisia liveen. Tänään on vuorossa lähetys numero 127 ja kalenteri näyttää, että tänään on 22. joulukuuta ja kello täällä Norjan perukoilla on 12:30 ja siellä Suomenniemellä ilmeisesti tuntia enemmän. Mahtavaa uutista pukkaa joka suunnasta, taas hyvisten suunnitelmat etenee ja pahikset saa kyytiä. Ne on pulassa, itkevät siellä telkkarissa jatkuvasti. Tähän alkuun muistutan, mä laitan tämän sinne YT:hen, niin mun täytyy vähän varoa taas mun kielenkäyttöä. Mä käytän vähän tämmöisiä koodisanoja tässä, että anteeksi nyt se. Vaikkei nyt kauheasti harmittaisi, jos mut sieltä pois podcastaisi. Ihan hyvin mulla on ollut katsojia, mä oon tyytyväinen siihen, mitä siellä 300-400 katsojaa näillä videoilla. Mä oon enemmän kuin tyytyväinen siihen, hyvä, että teille kelpaa nämä mun lähetykset. Mutta kumminkin mä muistutan ja teitä vanhoja katsojani ja uusille tiedokset, mulla on edelleenkin ne 3 sivustoa, Redpin Media, sitten on totuus tästä piikistä ja sitten on tästä ihmiskaupasta. Se on tällainen pikaruoka ja keitti ja loppuun sitten näihin kaikkiin 3 sivustoon laittaa sinne .fi, niin pääsee perille. Ja sieltä videon alta paitsi YT:ssä niin löytyy sitten nämä mun oikeat linkit, eli BitChutessa, Rumblessa, Odysseyssa. Ja muistaessani niin, Kansantubessa, niin siellä on tosi paljon ollut katsojia. Se on ilmeisesti, mä en ole vieläkään sitä selvittänyt, mä en tiedä Kansantubesta oikein mitään, mutta tuntuu, että siellä on suomalaisia puikoissa, ainakin siellä paljon on suomen tekstiä, suomenkielistä tekstiä, niin mä suosittelisin sen käyttöön. Mä en tiedä, no joo, annetaan sen olla. Joo, ja tämänpäiväisiä aiheita, eli sitä, minkä takia mä uskon, että tässä mennään niin kuin kohti sitä paratiisimaailmaa, ja mitä varten mä kannustan ihmisiä siihen positiivisuuteen, niin näitä positiivisia uutisia, hyviä uutisia, niitä tosiaan pukkaa tässä jatkuvasti. Välillä niitä joutuu vähän hakemaan, ja aina ei kaikki välttämättä ymmärrä varmaankaan niiden merkitystä. Senkin takia mä teen tätä lähetystä, että teidän olisi sitten helpompi hahmottaa sitä kokonaiskuvaa ja tosiaan ymmärtää se, minkä takia mä oon minkäkin uutisen niin kuin tulkinnut positiiviseksi. Tästä lapsiin liittyvästä aiheesta, niin mä en nyt voi näitä oikeita sanoja käyttää, niin kutsutaan sitä vaikka sanalla pitaleipä. Sehän on vähän samanmuotoinen. Ja sitten tässä joku oli kirjoittanut tuonne TG:hen, että nämä voimakkaasti pestyt, ne ei muuten herää, niin se vaatii vähän sitä kaaosta. Ja sehän on se, mitä tässä nyt on paljon nähty, mutta niin kuin sanottu, niin se vaatii sen. Kaikki ei usko pelkästään, että kun me selitetään niille ja näin päin pois, että se on itse vähän niin kuin koettava rahapussin tai jonkun muun kautta, niin se menee paremmin perille, nämä viestit. Ja Yhdysvaltojen ulkoministeri on ilmoittanut Venäjän kärsineen tappion. Ja tämähän on hyvä uutinen. Sitten oli tässä oikeustieteen professorit ja entinen valtiosyyttäjä on sitä mieltä, että meidän sankaripressaa jahtaavan syyttäjän, onko se nyt Jack Smith, hänen nimityksensä oli perustuslain vastainen. Ja siis kaikki, mitä hän on tehnyt, on tyyliin käytetty vessapaperin arvosta. Ja tämä uutinen on myös niin kuin hyvä esimerkki siitä, mistä mäkin olen uutisoinut aikaisemmin. Eli
FOIAn valtaosa porukasta tietää, mikä on FOIA, eli tämmöinen julkisuuslaki. Eli kansalaisilla on oikeus niin kuin saada tietää, missä mennään niin kuin dokumenttien kanssa. Eli Yhdysvalloissakin kansalaiset voi pyytää viranomaisia julkistamaan tiettyjä dokumentteja ja lähettää heille tiettyjä dokumentteja. Niin Yhdysvalloissa on paljon tällaisia asianajotoimistoja, jotka on lähettänyt tämmöisiä FOIA-tiedusteluja eri viranomaisille, ja siellä on sitten tultu siihen johtopäätökseen, että valtava määrä näitä USA-viranomaisia ne ei ole vannonut ilmeisesti virkavalaansa. Ja mitä se tarkoittaa? No sehän tarkoittaa sitä, että niiden päätöksillä ei ole kauheasti virkaa ja näin päin pois, että tämmöistä Jim Carrey ja maista touhua, niin siellä nyt pelataan. Ja näistä kuuluisimmista viranomaisista, jotka siis tuntuisi olevan tämmöisiä Jim Carrey-tyyppejä, niin siellä on oikeusministeriä, sitten on tätä Kamalaa ja puolustusministeriä ja näin päin pois, että isoja nimiä. Sitten tästä pitaleipäkiristyksestä. Yksi maailman luetuimmista sanomalehdistä, tämä Daily Mail, mun tietojen perusteella mä sitä jossain vaiheessa selvitin, että se on tosiaan yksi maailman luetuimmista. Sitä miljoonat ihmiset ilmeisesti lukee, niin jopa Daily Mail on uutisoinut tästä, että tämä pitaleipäaihe, se leviää kyllä todella kovaa vauhtia nyt, että sieltä varmaan hehän just uutisoi, että se lista, jotka on käynyt siellä tämän, joka ei todellakaan itsensä siellä New Yorkilaisessa vankilassa, niin hänen asiakaslistansa tullaan ilmeisesti julkistamaan tässä lähitulevaisuudessa, ja sehän olisi valtava juttu se. Sitten näistä hyvistä uutisista, niin vuoden 2023 paras uutinen äänestys on pian tulossa, ja ehdotuksia otetaan vastaan Kvanttichatissa ja TG:ssä, tai sitten voi laittaa tuonne YT-kommentteihin, mutta muistakaa Censurin, että TG:ssähän tällaista ei harrasteta, siellä menee kaikki läpi, mutta mä laitan tosiaan YT:hen tänne, että siellä saattaa kommentit joskus kadota, että ei kannata niin kuin sinne kauheasti mitään arkaluontoista laittaa. Joulubiisiä pukkaa, tuossa kuultiin meidän sankaripresidentin laulamana yksi hyvä biisi, ja nyt on tullut sieltä kaikkien Klasu on laulanut biisin. Se on siellä kuultavissa. Se on YouTubestakin löytyy tämä video. Ja tosiaan pahikset jatkaa itkuaan tevessä. Se on aina mukavaa katsottavaa ja kuunneltavaa. Sitten oli tällainen näitä 3 kirjaimen lafkoja. Ne on haastettu oikeuteen ja se on hieno homma. Se lafka on keppostellut tosi pitkään ja on korkea aika, että saadaan sinnekin jotain kuria. Ja sitten liittyen tähän USAn perustuslain 2. pykälään, sen 2. pykälän vastustajat saa jatkuvasti kuononsa, ja sehän on mahtava uutinen se. Siinä tällain lyhyesti näitä aiheita. Nyt mennään sitten sinne itse uutisiin. Mulla on tässä ensimmäisenä, tässä on tuosta Elon Muskin Starlinkista. Starlinkki vaihtoi tuossa tarkalleen 5 vuoden deltalla tuommoisen mustan silmän sinne. Ja tämä meidän kaikkien rakastama numero 17 on siis tästä aiheesta uutisoinut, kirjoittanut, postannut, että tämä on tosi mielenkiintoinen yhteensattuma. Sitten meidän rakastaman presidentin aikainen tämmöinen varaoikeusministeri Kash Patel,
kommentoinut tässä videollaan sitä, että kuinka tämä Hooverin rakennus pitäisi tehdä museo, johtuen siitä, että tämä 3 kirjaimen lafka, joka alkaa F:llä ja päättyy I:hin, niin se johto on niin mätä. Mutta nyt muistutan tässä kaikkia siitä, että nämä lafkathan koostuu pääosin siis rehellisistä patrioteista, mutta siellä sitten se johto usein sitten, joko ne on valkattu sinne, tietäen ketä ne on, tai sitten ne on otettu mukaan tämän pitaleipä-aiheen avulla. Ja sillain niitä sitten pidetään siellä vähän niin kuin nyrkin alla. Sitten oli Kaneko kirjoittanut tuosta netistä, mitä iloa siitä on ollut tässä ihmisten heräämisessä ja näin päin pois. Te voitte lukea sen kirjoituksen. Aika pitkä kirjoitus tässä luettavaksi ja näin päin pois. Sitten tästä vaalivilpistä. Tämä meren toisella puolella Pennsylvaniassa irtisanottiin yllättäen sopimus äänestysteknologiayritysten kanssa, koska ne ei pystynyt ratkaisemaan näiden äänestäjien rekisteröintijärjestelmän tunnettuja ongelmia. Joo, näin se etenee se teema. Ja Suomessa ilmeisesti myös pakkasta tiedossa, niin kuin täällä Norjassakin, ja sehän tarkoittaa sitä, että ilmaston lämpeneminen on peruutettu. Ja se on hyvä uutinen se. Sitten tässä on Pellemaailmasta. Kauppalehti uutisoi tässä, että yli 1 000 000 toimistoneliöä makaa tyhjän panttina, kun työväki ei jaksa raahautua konttorille. Että tämä on tämmöistä tyypillistä. Syytetään kansaa omista mokista, niin sanotusti. Pellemaailma. Sitten tässä on hyvä merkki siitä, että täällä, millä nimellä sitä nyt kutsuisi, tämmöinen taistelu tuolla idässä, että se on kohta loppu. Yhdysvaltojen ulkoministeriö ilmoitti Venäjän kärsineen tappion. Ha. Siellä sanotaan, että Putin on jo hävinnyt sodan. Tämä on kovia vitsin vääntäjiä. Sitten on Bioclandestine. Tosiaan, kun mä mainitsin tuossa alussa tämän teeman, nämä ihmiset, jotka on pitkään seurannut valtamediaa ja elänyt tämmöisessä horroksessa, niitä ei saada hereille, ellei niiden matriisiin tuu tämmöisiä todella vakavia vikoja. Ja siitähän tässä siis nyt on kyse. Nyt tämmöiset Venäjä-Ukraina-jutut ja talouskriisit ja mitä tässä nyt on näitä valuuttajuttuja ja vastaavia ja säätä sitä ja tätä, niin ihmisille pitää näyttää, että näin käy, jos ei olla tarkkana. Sitten tässä on tuosta perustuslain toisesta lisäyksestä siellä Jenkilässä. Tuomari antoi taas nenään näille aseiden kieltäjille. Liittovaltion tuomari estää Kalifornian lain, joka olisi kieltänyt ampuma-aseiden kantamisen useimmilla julkisilla paikoilla, koska se rikkoo Yhdysvaltain perustuslain toista lisäystä ja riistää ihmisiltä mahdollisuuden puolustaa itseään ja läheisiä. Hieno homma. Sitten on X:ssä kongressin republikaanit kysynyt, että kuinka monelta muulta listalta tämän Joan poika, metsästäjäpoika, joka siis just nyt pakoilee 42 vuoden tuomiota, kuinka monelta muulta listalta sen nimi on pyyhitty pois. Hieno homma. Saadaan sekin poika sinne kongressin kuulusteltavaksi.
Sitten meidän hyvis presidentti Milei päättänyt, että nyt loppu tämä sekoilu Argentiinassa. Siellä eliminoidaan tällainen ministeriö, joka ei ole sitä mieltä, että on olemassa mies ja nainen. Saksassa maanviljelijät on protestoinut näitä polttoaineen verohelpotuksia ja heidän kulkuneuvojensa verohelpotuksia vähentäviä tai eliminoivia säädöksiä vastaan. Ja se on hieno homma, koska mehän tarvitaan näitä ruoan tuottajia. Ja sitten liittyen Julian Assangeen ja Wikileaksiin, tuomari salli oikeusjutun etenemisen. Assangeen vieraiden puhelinten data kopioitiin salaa. Täällä on nostettu kanne näitä tämän 3 kirjaimen lafkaa vastaan, alkaa C-llä ja loppuu A-han. Ja se etenee, tämä kanne etenee nyt liittovaltion tuomioistuimessa, kun liittovaltion tuomari hylkäsi vakoiluviraston hylkäyspyynnön. Hieno homma. Sitten tässä on, missäs mediassa tämä oli? Olisiko tämä Newsmaxilla? Trumpin vaalilistoilta poistamisen takana olevan järjestön puheenjohtaja on siellä valittanut televisiossa, että he on kokeillut kaikennäköisiä keinoja saada tämä mies kuriin, mutta hän lietsoi sitä ja tätä ja perustuslaki määrittelee tätä ja tota. Sitten sinun täytyy olla syntynyt ei voi olla 2 kautta ja näin päin pois. Tämä on hieno homma. Näitä on kiva katsella näitä videoita, kun nämä pahikset määkii telkkarissa. Trumpin kaveri Kid Rock ylistää siellä perheenisää. Näen hänet lastensa kanssa. Jos voit mitata miestä yhdellä asialla, katso hänen lapsiaan. Katso kaikkia hänen lapsiaan. Olen tutustunut heihin kaikkiin ja joihinkin hänen lapsenlapsiinsa. He ovat loistavia ihmisiä riippumatta siitä, mikä on sinun poliittinen kantasi. Se, että perhe on niin hyvin koossa, kertoo kaiken. Hieno homma. Sitten oli Klasulta tämä joulubiisi. Heikko hermosille ei kannata sitä loppuun kuunnella, kannattaa siinä 2 minuutin kohdalla lopettaa sen katselu, mutta hyvä biisi. Sitten oli Käspetel, mä tuosta väsäsin tuommoisen version Ylelle. Yle on alkanut, tai Yle jatkaa näiden verorahojen väärinkäyttöä ja voitte tuolta käydä katsomaan sitten, mistä siinä on kyse, mutta aika järjetöntä touhua. Hollannissa ollaan kyllästetty tähän EU-touhuun ja mä oon sitä mieltä, että se on ihan hyvä homma ja että muidenkin valtioiden pitäisi siellä liittyä tämmöiseen liikehdintään. Babylon Bee, sieltä tulee hyvää artikkelia. Tässä vitsaillaan sillä, että nämä Epsteinin lennoilla ja saarella vierailleiden nimilistat, siellä on pelkkää mustaa viivaa, eli tämmöistä Black Baria, ja että tämä Black Bar olisi käynyt siellä saarella satoja kertoja. Sitten oli tuosta äänestyksestä vuoden 2023 paras uutinen. Niitä ehdotuksia voi laittaa tuonne kvanttichattiin tai sitten sinne tosiaan YT:n kommentteihin.
Sitten mä laitoin tästä ruokapyramidista. Tämä ruokapyramidihan on tunnetusti vähän niin kuin ylös-alasin. Mä laitoin tähän poimin nämä tärkeimmät, en nyt lueta sen enempää, mutta tässä tämä lääkäri on ilmeisesti sitä mieltä, että riippuen siitä, että mitä eläimille syötetään, se liha on joko parempaa tai huonompaa. Eikö tämä nyt ole aivan loogistakin, tämä on mun kommenttini. Ja Suomessa tietysti asiat on monesti eri lailla kuin tuolla suuressa Jenkkilässä. Sitten mä lisäsin tuohon, että merenelävien syönti pari kertaa viikossa ja nämä kovat rasvat ja tällaiset ja menee samaan kategoriaan mustikoitten ja tällaisten kanssa. Ja että se, että raakamaitoa pilkataan, niin tiedätte mitä siitä ollaan mieltä. Sitten tässä oli tästä Daily Mailista, jolla siis on ilmeisesti miljoonia päivittäisiä lukijoita. Siellä puhutaan tästä pitaleipäaiheesta. Ja tämä on mahtava juttu, että tämä aihe saa julkisuutta. Siellä miljoonat ihmiset heräilee Englannissakin, tämähän on brittijulkaisu, heräilee tähän aiheeseen. Sitten tässä oli tästä meidän suosikkipresidentin kiusaajasta Jack Smithistä. Eikö se ollut hänen nimensä? Tässä oikeustieteen professorit ja entinen valtion syyttäjä on sitä mieltä, että tämä syyttäjän nimitys oli perustuslain vastainen. Ja kaikki sen, mitä se on tehnyt, niin sillä ei oikeasti mitään virkaa. Hänellä ei ole enempää oikeutta edustaa USAta kuin tällä laulaja Taylor Swiftillä. Kaikki toimet, joita tämä Smith on tehnyt nimityksensä jälkeen, ne saatetaan mitätöidä. Joo, sellaista täältä tänään. Mahtavaa joulua sinne kaikille. Ja tämä on todennäköisesti vuoden viimeinen lähetys. Katsotaan kuinka tuossa jää aikaa. Mä tuun tässä perheen kanssa viettään joulua ja uutta vuotta. Niin. En lupaa mitään, mutta joka tapauksessa Jumalan siunausta teille kaikille ja mahtavaa joulua ja niin kuin näette, niin hyvää uutista pukkaa, että ei ole mitään syytä masentua ja näin päin pois. Okidoki, nähdään sitten taas seuraavassa lähetyksessä. Se on moro.